Morjesta vaan kaikki Tinken kanavan katsojat. Täällä ollaan Football Manager 18 sen parissa jälleen kerran ja tänään, kyllä vain, europelit Ilveksellä alkaa vihdosta viimein. Aktobe meille arvottiin joukkueen vastaan ja tässä se pyörii ilman meikäläisen facecamia lähti pyöriin nyt tämän arvonta. Ja sieltä tuli tosiaan tällainen kasakstanilainen Aktobe-niminen joukkue vastaan ja toiselle kierroksellekin arvottiin jo pari. Ja en mä nyt muista tästä katsoa äkkiä, että kuka siellä toisella kierroksella on vastassa. Se on FK Partizan Beograd ja serbialaisjoukkue, aika kova, voittanut Jugoslaviassa parit kupit ja liigat ja Serbian superliigan voittanut muutaman kerran ja muutenkin voittanut Serbian kupin 9 kertaa. Siellä on parakapteenina tällä hetkellä Stoikov, Vladimir Stoikov. Kapteenina on Miroslav Vulicevic ja keyplayerina on Joran Tosic. Se on niitten itse asiassa Tosikki. Tässä paikkaa tää edes pelaa? Ei näy. Ei näy täällä ainakaan. Missä? On siellä muun muassa Seidoupa Souma ja Tavambaa. Ja täällä on aika kova joukko, että Partizani sitten seuraavalla kierroksella, mutta ennen sitä meidän on kuitenkin voitettava tämä tämänpäiväinen vastustaja. Ja tosiaan sitten tämä meidän Guilherme tuli tiimiin sillä, että me ei saatu rekisteröityä sitä ensimmäisen kierroksen europeleihin mukaan. Toivottavasti nyt sitten päästään jatkoon ja saadaan tämä meidän superlaitapakki nyt pelaan sitten toiselle kierrokselle. Eipä siinä kyllä toi Papa Mensahin on pelannut myöskin loistavasti tuota omaa paikkaa, mutta tässä on nyt sitten Aktobe vähän aika lailla meidän tasoinen joukkue niin kuin noiden star-ratingin kautta. On se Kazakstanissa voittanut kertaalleen liigan ja kupin voittanut pari kertaa ja keyplayerina on tällainen kuin Simovic. Sen enempää me ei sitä tiedetä. No, ei siinä. Match preview. Me ollaan tällä hetkellä ainakin kotipelissämme selkeä ennakkosuosikki. Ne pelaa tuolla tällä 4-4-1-1. Me pelataan tutulla kokoonpanolla ja tutulla formaatiolla. Josimov, Hammar, Tanska, Mensa, Ratsa totta kai maalissa, Siira, Brendeen, Markos, Parana, Simpaara, Tuko ja Lehtonen. Lehtonen on tykittänyt tällä kaudella nyt Veikkausliigassa 20 byyriä, että toivottavasti sama tahti jatkuu nyt sitten täällä euromatseissa. Me ollaan muuten koitettu saada sitten viime kauden komeettaa Leedsistä lainalle, mutta ei ole suostunut Leedsi sellaiseen se tarjoukseen, mitä mä oon koettanut esittää niille. Pistetään täältä muuten attacking movementti tonne match preparationiin ja lähetetään tiimi. Tää nyt harmittaa kyllä, että Guilherme ei saada tähän nyt tiimiin ekalle rundille, mutta pelataan nyt tänään nämä 2 rundia tätä. Mä pelaan sitten tässä välissä, kun HIFKia vastaan yksi matsi Veikkausliigaa, niin mä pelaan sen tässä välissä pois sillä, että sitä ei näy videolla, mutta nämä 2 Aktobea vastaan. Osaottelut nähdään. Jaha, kyllä ne pelaa samankaltaisella, vähän puolustusvoittoisemmalla taktiikalla kuin me. Siellä on Rubio, Obradovic, Simkovic on tuossa niiden deep line playmaker, se on niiden se key playeri. Ei kun Simovic oli niiden key playeri. No niin paljon samannimisiä ei, takas samankaltaisia nimiä, että en lähde edes lausua näitä, varsinkin toi Mukut Dinova. Joo, eiköhän mennä tuonne pukukoppiin, vaan sanotaan äijille, että tänään painetaan näitä jaha, siellä ei oikein tykännyt nämä meidän pelaajat tosta. No niin, ja nyt tulee peukku ylöspäin, kun pistetään luottoa äijille ja sieltä marssitaan Tammelan stadionille. Ja maamme laulua kuuntelemaan. Ja se maamme laulukin oli ohitte sitten kertaalleen. Aika nopea. Vastustaja pelaa punaisissa ja me pelataan Ilveksen tutussa keltaisessa nutussa. Paranan kulmapotku, Tuko. Huono pusku.
Laviina ehtii siihen ja avaa pitkällä. Josimov menee sinne perään hitaalla jalalla. Pelaapas nyt sitten Miroslav Josimovi vähän nopeammalla jalalla. Simpaara puskee takaisin sinne Josimoville. Ajattelee, että nyt jätkä vähän vauhtia niihin nilkkoihin. Siira, Simpaara, Brendeen. Mitä tekee Brendeen? Brendeen solmi meidän kanssa mutta jatkosopimuksen. Parivuotisen soppari. Mensa keskittää. Tuko löytyy ja Tuko puskee meidät Euromatsissa 1-0 johtoon. Loistava alku. 3 minuuttia vajaa kellossa. Tuko. Mensa keskittää, Tuko löytyy. Brendeni tosiaan kirjoitti jatkosoppariin nimeä. Tästä lähtee Lehtonen, Mensa ja Tuko korkeammalla siellä pilkun kohdilta vähän. Aktopen puolustus on voimaton. Tähän alkoi hienosti. Tästä täällä muita nyt sitten pelaa, en kerinyt katsoa. Jahas, sitten jatkuu tilanne. Mensa, Brendeen. Siira laukoo kaukaa, laukoo vähän yli maalia. Ilves-fanit pomppii riemusta siellä maalin takana. Näkyykö täällä ketään niin kuin tuttuja? Apoeli muun muassa pelaa tänään. Jaha, sitten on vastustajan sivurajaheitto. Obradovic, Simkovic ja Brendeen ottaa pallon. Ratsan kautta lähdetään rakentaa jälleen hyökkäystä. Ratsaa vaan pitkästi Tukolle, Simpaara, Siira, Simpaara uudestaan ja Brendeen löytyy sitten. Brendeen pelannut loistavasti jatkosopparin jälkeiset ottelunsa, pelaa hyvällä keskiarvolla. Josimov, Simpaara, lähteekö Simpaara laukomaan, ei lähde, harhauttaa sinne ja Tuko löytyy uudestaan ja Vostrikov torjuu. Ilveksellä hyvä ote pelistä. Näkyy Aktope päässyt vaan kerran laukoon. Meillä on ollut kuitenkin niin kuin 7 kutia, josta 6 mennyt kyllä ohitten maali. Näin sieltä Paranan kulmapotkulla. Lehtonen löytää Siiran siitä keskeltä. Siira Paranalle. Parana ampuu kaukaa, ampuu loistavasti pallon alanurkkaa. Aktope veskari yllätetty toisen kerran ja Ilves johtaa 2-0. Vostrikov näyttää pettyneeltä. Olisi pitänyt omasta mielestä ilmeisesti ottaa toi pallo kiinni, mutta kyllä lähtee voimakas tykki sieltä Markos Paranalta suoraan liikkeestä, suoraan syötöstä. Vasen alanurkka heilahtaa ja Ilves siirtyy 2-0 johtoon, kyllä. Ja jälleen Parana pahanteossa kulmapotku. Ja sieltä löytyy Jani Tanska ja siinä oli Aleksis Lehtonen ensimmäinen euromaali Lehtoselle. Eli Lehtonen jatkaa siitä, missä on Veikkausliigassa tasonsa aloittanut. Ja Parana, Tanska ja Lehtonen on siinä. Tanska vaan siinä tiputtaa Aleksis Lehtosen jaloille palloa. Ja sitten tulee hieno, ja tuleeko tästä nyt sitten oikein kunnon verilöyly. 3-0 lukemat jo. Parana ei ole saanut juuri mitään aikaiseksi. Mutta se on tosiaan, näissä on vierasmaalit sitten, että jos se pääsee vierasmaalin tekemään ja hallitsee sitten omaa kotiotteluansa, niin ne on aina vaaran paikkoja. Tätä pitäisi nyt sitten katkaista selkäranka heti ekassa matsissa. Tuko, Parana, Brendeen, Lehtonen. Lehtonen hakee sieltä Mensahin mukaan. Mensah keskittää jälleen ja Tuko sieltä löytyy, mutta nyt Tuko kaadetaan selkeässä maalintekopaikassa. Tilanne jatkuu silti Ilveksellä. Brendeeni hakee keskeltä Siiraa. Siira varmaan levittää sinne Josimoville. Ei, vaan Paranan kautta Siira Brendeen. Mensah on siinä vieressä. Tuo apuja, mutta Simpaaraa haetaan. Nyt on Mensahilla pallo. Siira Brendeen. Ja pomppii aika iisisti. Pomppii Tukon jalkaan palloja. Lukemat 4-0. Eiköhän tää ollut taputeltu tää. Eiköhän tämä ollut taputeltu tämä peli tässä. Ylistetään vähän jätkien esitystä nyt sivurajalta. 1,5 tuntia kohta pelattu ja Ilveksellä vähän tuurilla, mutta kaikki lasketaan futiksessa 4-0. Tuko toinen maali tähän iltaan. Meillä pelaa loistavasti tämä meidän yläkerta. Itse asiassa se koko tiimi on pelannut tänään loistavasti. Ja sitten Parana. Lower leg injury, nyt sitten otetaan nopea vaihto. Ne on aina pahoja nämä jalkavammat. Tää on sinne Klinga pelaan Paranan paikalle.
Matti Klingalle heitetään vielä tältä, että luottoa on mieheen ja jatketaan ottelua. Tuli harmittavasti tuossa vähän ennen puoliajan alkua tauolle menoa. Saadaanko me nyt tästä vielä sitten viides maali tälle puoliajalle? Vai pääseekö vastustaja nyt edes jotenkin kiinni peliin? Brendén siira. Klinga koskee ensimmäistä kertaa palloon. Brendénille hyvä syöttö sinne. Lehtonen ei nyt lähtenyt sinne kärkkymään. Tarjoilee takaisin Brendénille. Klinga. Klinga levittää Mensahille. Mensah otetaan mukaan peliin ja Mensah koittaa keskittää. Ja Klinga laukoo. Klinga laukoo vaarallisesti sinne. Osuuko ristikkoon, mutta paluu pallossa. Aleksis Lehtonen. Euro-uran toinen maali. Nuorukainen lunastaa niitä lupauksia. Sitten vähän parkaan saa Klingapalloa ja laukoo sinne ihan tolpan yläosaa. Ja Aleksis Lehtonen seuraa paluupalloa ja 5-0 lukemat. Ensimmäinen puoliaika näyttää siltä, että tää on vähän niinku taputeltu juttu jo. Ei täältä kyllä ei enää Aktope nouse, vaikka pelaisi kotiottelunsa kuinka hyvin, niin ei kyllä täältä ei pysty nouse. Sanotaan nyt kuitenkin, että älkää tiputtako tuota suoritustasoonne yhtään, että ei pääse vastustaa yllättämään, ja vieras maalilla se on aina vaarallinen juttu. Lehtosella 2 maalia, Tukolla 2 maalia, eli kumpaakaan ei viitti nyt vaihtaa vielä pois, mutta otettaisiko Simpaara tuolta lepäämään hetkeksi aikaa. Simpaara pelannut kyllä loistavaa ottelua tuossa 8,2 reitingillä. Papa Mensah on tullut just loukkaantuneiden penkiltä, että otetaan Mensah nyt vaihtoon Antti Hynyselle peliaikaa ja otetaan tuo kontrolliksi ja aloitetaan toinen puoliaika. Sitten tehdään toisella puoliajalla, luultavasti vaihdetaan jompikumpi Tuko taikka Lehtonen pois. Se saa jätkät vähän levätä. Katsotaan nyt saako jompikumpi niistä maalin tehtyä tähän 60 minuutin kohdalla. Viimeistään vaihdetaan miehiä. Eipä sieltä nyt näytä tulevan maaleja. No Tuko alkaa olemaan nyt sen verran väsynyt tuolla, että lähdetään sinne Borjas pelaamaan False Nine roolilla. Ja luottoa löytyy Borjasiinkin. Ja jatketaan sitten. Nyt sitten kaikki vaihdot tehty. Nyt sitten annetaan ottelun vaan kulua loppuun. Ja otetaan täältä jätkille, että nyt vähän luovuutta peliin. Katsotaan, josko 6. maali saadaan aikaiseksi kulmapotkusta. Hynynen tarjoaa uudestaan sinne. Siellä on Matti Klinga, puskee pallon maaliin. Ilves johtaa 6-0 ensimmäistä osaottelua. Se on helppoa. Se on helppoa silloin, kun sen osaa se touhu. Obradovitsi siinä puskee suoraan takaisin Hynyselle. Hynynen näkee sieltä Klingan vai vihkaisen hiipimisen. Ja Klinga puskee lukemiksi 6-0. Ja tuleeko tässä sitten vielä 7. maali? Klingan kautta lähdetään rakentaa siira. Josimov. Simpaara. Brendén. Lehtonen. Olisiko nyt hattutempupaikka? Ei ole. Sieltä vastustaja karvaa Lehtosen jaloista pallon pois. Tilanne jatkuu. Brendén. Simpaara. Simpaara levittää Hynyselle laitaan. Hynynen keskittää sen suoraan takaisin Brendénille. Siira. Siiralta taklataan jalat alta, mutta Josimov hoitaa pallon takaisin Borjaksen kautta. Ilveksen hyökkäys ja Brendén ampuu kaukaa. Vostrikovilta hyvä torjunta. Oikeastaan loistava torjunta vastustajan maalivahdilta. Ja Lehtosta haetaan sieltä. Kyllä nyt koittaa Aleksis Lehtoselle saada hattutemppua aikaiseksi. Klinga. Ja se menee sitten. Se menee Koltsakin jaloista pallo maaliin. Ilves johtaa 7-0.
Ei tässä, tää on kyllä jo niin korutonta kertomaa, että... Ai ai, oikein sääliksi käy vastustaja. Klinga ampuu ja sinne Koltsakki painaa jalalla. Ihan tyylipuhdas, suoraan syötöstä laukaus maalia kohti. Surkuhupaisaa toimintaa. Ylistetään nyt vielä jätkiä tuolta laidalta. Josko sieltä vielä 8. maalikin tulisi. Kyllä tää on ollut kyllä melkoinen show. Rubio pääsee tekemään vastustajalle maalin. 7-1. Ajai, toivottavasti se ei ole sitten niinku mikään ratkaiseva vierasmaali. Enpä usko. Ja sieltä vähän niinku Jani Tanska ja... Kumpi toi nyt sitten oli? Se oli Hammari, joka jätti miehensä vartioimatta. Vastustaja pääsee tekemään sen ainokaisen. Tämä kuparisen rikki siis. Ei välttämättä ole ainokainen. Tässä on vielä 5 minuuttia peliä jäljellä. Ei, kyllä se nyt, se jää ainokaiseksi. Aktoben ainokainen maali Tammelan stadionilla. Minuutti aikaa vielä kellossa. Lisäaikaa jäljellä minuutti. Sieltä lähtee Josimov. Tehdäänkö nyt vielä sitten oikein viimeinen naula arkku ja 8-1 lukemat. Siira. Brendeen Lehtonen. Lehtoselle hattutemppu olisi kyllä nannaa tässä ensimmäisessä euromatsissa. Simpaara. Siira. Klinga löytyy 16 sisältä. Klinga lähtee. Jaahas, no se oli sitten siinä. Siinä ei Josimov oikein ollut tilanteen tasalla. Näin se päättyy erittäin loistavasti. 7-1 lukemiin. Me voidaan kyllä leputtaa toisessa osaottelussa aika paljon näitä meidän ykköskokoonpanon miehiä. Tämä voi olla muuta kuin, että se oli erittäin loistava ottelu, jätket. No niinhän siinä sitten pääsi käymään, että tämä OBS jostain syystä kaatui kesken tallennuksen. Ja se toinen osaottelu, mä pelasin sen tässä, tallensin sitten videoa, höpättelin kaikkea hauskaa siinä ja opsi sitten päästi kaatua ja... Sitä nyt sitten ei tullut, ei jäänyt edes minkään näistä bittimerkintää mun tietokoneelleni siitä. Mutta, joo. Mennään nyt täältä sitten katsomaan. 2-1 me se voitettiin, vierasottelu. Ja tsiikaan täältä nyt sitten. Oho, mistäs... Mistäs me nyt nähdään nämä highlightit tästä? Aktob vie match. Klinga ja Björssi meillä oli maalintekijöinä. Ei me nyt näin mä päästä highlightteja, kun katsoin tältä on, ollaanko tuolta saadaan goals only. Aktob, kasakstanilaisjoukkue vastaan Ilves. Sitten... Alamyllymäen kautta Borjakselle ja Borjas löytää sieltä Klingan sieltä 16 sisältä ja lukemat Ilvekselle 1-0 ottelussa, mutta sitten pääsee kasakstanilaiset hienosti Simkovic, Obradovic ja Jermachenko ja Jermachenko ampuu 1-1 tasoitukseen ja no, vähän oli yllätys kyllä toisaalta, mutta sitten Ollilalta loistava avaus ja Ismo Björs menee läpi. Ja tekee 2-1 voittomaali. Ja 9-2 yhteismaaleilla Ilves menee sitten toiselle kierrokselle ja pelaa Partisaania vastaan. No ei näitä nyt tarvitse enää sitten katsoa. Se oli siinä. Mennään takaisin tänne. Mä huomasin tuossa sitten myös tänne, että maailmanmestaruuskilpailut on käyty ja meikäläisen lempi futismaa, eli Argentiina voitti Saksan finaalissa 4-1. Argentiinan Gonzalo Higuaín voitti maalipörssin siellä 7 osumalla ja Gaetani
neljällä syötöllä oli paras syöttäjä. Katsotaan kuinka nämä... Englanti voitti rankkarella näemmä Ranskan. Bronssikamppailussa semifinaalissa on ollut Ranska ja Argentiina, Saksa ja Englanti. Quarterfinaleissa on tippunut muun muassa Brasilia, Puola, Italia ja Espanja. Toisella kierroksella oli mukana Uruguay, Hollanti, USA, Chile, Wales, Portugal, Ivory Coast ja Belgia. Ja finaalissa maalintekijöinä kunnostautunut muun muassa Panenka, Lionel Messi luonnollisesti, meikäläisen mielestä maailman paras futari. Sano kuka tahansa muuta, mitä muuta. Sergio Aguero on tehnyt 2 häkkiä. Ja Björn Galeske on Saksan ainokaisen tekijä. Kelpaa. Argentiinalla maailman mestaruus. Kuten näkyy, niin meillä on sitten Partizania vastaan euromatsit tässä melko heti. Heti edessä, joten ne on sitten seuraavan videon juttuja. Tästä nyt tuli vaan tällainen yhden ottelun mittainen. Kiitos OBS:n toimimattomuuden, mutta seuraavassa ottelussa sitten mennään Partizania vastaan. On pikkasen kovempi tiimi kuin tämä Aktobe, eli en odota tällaista ilotulitusta, mitä näissä matseissa pelattiin. Mutta painakaa ihmeessä peukku, jos tykkäsitte, että Ilves meni Eurokupeissa jatkoon ja olihan toinen melkoinen ilotulitus, niin silläkin voi sen peukalon antaa. Tinkä kiittää, kuittaa, toivottaa jokaiselle jätkälle ja tytölle, ketä siellä onkaan katsomassa videoita, että morjestaan.